Eikö mennytkään bussilla? Ja näin lähtee sitten viimeiset tavarat. Moppi! Kato! Näette teppu! Vittu hieno! Mä tiputan itse vittuun. Mä sain kyllä tietokoneen, mitä mä tuot saaliksi sain, ja minä lähden kotia pelaamaan. Jaha. Ei muuta kuin... On se hyvä, että on tällaisia vittu nuorisojoukkoa, mitkä yleensä tulee kantamaan, auttamaan tällaisessa tapauksessa. Heidi, älä kaatua sen pöydän kanssa. Auta nyt vittu, äläkä sitä punnerta! Mene siihen saatana pöydän päähän kiinni. Pöydän, pöytään kiinni. Mä en levaku siitä. Kyllä mä pärjään. Jore pärjää. Sä pöydän päälle. Ei, kun siis... Tietokonepöytä pitää laittaa nurkkaan ja tota noin... Vittu, minä vaan kuvaan. Ei mun saatana. Hyvä, kun pystyn kävelemään noin portaat. Ei, toi oli aika hieno, mutta mä en kaatunut. Niin, kyllä se oli hyvä. Ei enää kun vittu tuota noin. Vittu jo tää! Vittu näin sun peilejä. Niin, joku tulis siihen sopivaan. No kun niitä on haettu kertuksit peilejä. Meillä no, on niin. Yks peiliset pakko. Niin mä ajattelin. Tämä on ihme näkö, että näette mannen töissä. Niin. Niin no sekin on muuten, tää on muuten aika... Älä nyt kolhi sitä! Mikä? Vahvari. Se on suppari. No, minä oon manneja kyllä. Oliko yllätys? Allo! Missä sä oot ollut? I need you. Voi vittu, mitenhän mä nyt... Mun täytyy sitten kyl... Tää on kutseen. Tää? No kutsia ei tullu saa. Teemu apu, sun mies. En mä. Mä kyllä Teemu jaksaa tollasen kantaa. Varo alue. Mitäs on vähän? Ne ei siellä ole kuin muutamat. Ne menee vessaan sitten ne ämpärit kaikki. Ne menee sitten taas... Ai vittu, ne lusikkahaarukat. Nohan, ne olisi voinut heittää roskiksi. Noh, menkö vesukoneeseen. Katellaan se. Ei kun lähdäs kattoo, mitä täällä tapahtuu. Mitäs täällä mun kämmästä oikein tapahtuu? Täällä käytävässä mitään tapahdu. Ah, tossa on mun pari laatikosta. Älä kokaa toivottavasti. Miten hyö mielittää puoli vuotta. Ei mielä näkisi tässä. On. Sen me ollaan ruutin. Sulla on viheellä. Voi. Kato taas. Minkäs tän kanssa täällä nyt sitten näyttää? Älä vilua sitten. Ei. Miltäs näyttää niin kuin ei näytä hyvältä? Ei näytä. Näyttää. Ei näytä. No kukahan alattais vielä vittu osas kytkeä? En tiedä. Joo, hieno. Niin, no kait. Niin kait. No entäs vittu? Eiköhän tossa sohvalla voi nukkua. Tää nyt näyttää vähän tällaiselta. Tää juttu on vähän niinku kesken. Vielä. Päästi kesken. Ei sille oo sänkyä. Tää? No, mutta mä oon nukkua aina sohvalla. Mikäs tossa on? Mun tietokone näyttö. Tietenkin. Mä en laikaa pyytää ruuata seinää, mutta kun en mä muista missä mun porakone on, mun pitää ruveta etsiä niitä kaikkea tavaroita. Kiitos. Kiitos.
Hyvin pyyhkii. Nyt pitää vaan alkaa nää järjestää. Ei, mut katsellaan taas. Näihin tuu kuvia tuu